vaata, ma olen siin nurgas, kus Ville koodus ja nüüd kuradi padjas soomlane katusel meeldib, et lähen sõidab meeldib. Kaikki kuolettelikä me jokainen kuolla? Kui sa tuled siit poolt läbi, kus on Kaikki Lahver. kuolee ennemmin tai myöhemmin. Joka ikinen meistä kuolee, se on vaan kysymys milloin. Se voit olla vaikka sinä huomenna tai sinä. Tai 5 minuutin päästä sinä. Haista homu! Vittu! Perkele! Kamilla, tuu tänne! Mä rakastan sua aina! Kamilla! Missä sä oot? Kamilla! Ette uskalla apua, satana! Kamilla, peitä munkin kätereitä! Pystyt. Peitä munkin kätereitä koko joukko!